Tähtitaivas. Nyt. Tervetuloa, rakas kuulija. Tämä on Ursan Tähtitaivas nyt -podcast. Mä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström ja tämän jakson on ääni käsitellyt Tomi Taskinen. Noin puoli vuotta kestäneen maaliskuun jälkeen kesä on vihdoin käsillä ja valoa piisaa. Nyt tämä meidän ekstrajakso käsittelee auringon laskuja, auringon nousuja, hämärän värejä. Suomessa alkukesästä yöllähän ei tule edes kunnolla pimeää, eikä pohjoisessa aurinko edes laske. Tähtitaivaan sijaan kesätaivaalla on monenlaista tarjottavaa, jota me jo niputettiin tiiviiksi paketiksi Markku Poutasen kanssa tuossa toukokuun puolella julkaistussa Tähtitaivas nyt -podcastin kesäspesiaalissa. Ja olkoon tämä sitten erikoisjakson erikoisjakso. Hyvin erikoista. Nyt kun monilla on vielä lomaa, kesä on erinomaista aikaa nauttia erilaisista kultaisista, leimuavan punaisista, purppuraisista ja syvän sinisistä sävyistä, joita taivas tarjoaa. Ja me puhutaan tosi pian paljon ruskosta ja hämärästä. Ja mä ajattelin, että aivan aluksi voitaisiin kerrata, mitä näillä sanoilla tarkoitetaan. Porvarillinen hämärä alkaa auringon laskusta ja kestää siihen hetkeen, kun auringon kiekon keskipiste on 6 astetta horisontin alapuolella. Sitä seuraa nauttinen, eli merenkulkijain hämärä, ja siitä on kyse, kun aurinko on 6–12 astetta horisontin alapuolella, ja tätä seuraa vielä astronominen, eli tähtitieteellinen hämärä, jolloin auringon keskipiste on 12–18 astetta horisontin alapuolella, ja kaikki tätä pimeämpi on sitten kunnon pimeyttä. Tähtitieteellisen hämärän aikana tulee näkyviin kaikki himmeimmätkin tähdet, mitä paljalla silmällä voi erottaa, ja aika paljon voi jo tehdä tähtitieteellisiä havaintoja tämän tähtitieteellisen hämäränkin aikana. Mutta sitä nyt ei tietysti kesällä saada juurikaan nauttia. Puhekielessä hämärällä voidaan tietysti tarkoittaa myöskin aikaa ennen auringon laskua tai pian auringon nousun jälkeen. Ja tässä me puhutaan myöskin ruskoista, eli auringon laskua ja laskun yhteydessä ja tietysti niin, auringon nousun ja auringon laskun yhteydessä esiintyviä ilmiöitä ja sitten siitä hämärän ajasta, joka on kesällä näiden välissä. Vaikka näissä ilmiöissä on pitkälti kyse auringon korkeudesta ja ilmakehästä ja ilmakehän puhtaudesta, taitekertoimista, pilvistä, muista sinänsä mitattavista fysikaalisista asioista, niin näissä ruskon ja hämärän hetkissä on jotain sellaista, mikä tekee niistä jotenkin suurempia kuin osiensa summa. Ja tämän vuoksi ajattelen, että matkalle sopii oppaaksi kenties parhaiten henkilö, joka on perehtynyt valokuvaamaan näitä asioita. Tervetuloa Tähtitaivas nyt -podcastiin, Pekka Parviainen. Kiitos, kiitos. Terve vaan. Pekka, sulla on takana vuosikymmenien kokemus taivaan havaitsemisesta ja valokuvaamisesta. Kerro vähän, miten sä päädyit aloittamaan nämä valokuvaus- ja havaintohommat ja mitä kohteita ihan erityisesti tykkäät kuvata? No, kun on pitkä historia, niin täytyy ehkä aloittaa kaukaa, mutta minulla on niin selvä mielikuva, milloin tämä kaikki alkoi. Ja se oli talvella 6-9-7-10, kun Tuorellahan oli silloin täällä semmoinen keskuspaikka tähtitieteelle, niin siellä olivat lehdessä aina jotain kertomassa taivaan tapahtumista ja puhuivat myös sitten Comet Bennettistä, joka silloin sattui olemaan Kassiopeiassa. Ja siitä niin kuin innostuneena kiikaroin sitä, ja eihän se nyt kovin kummoiselle näyttänyt, mutta että siitä se niin kuin tuli semmoinen kipinä siihen, että tähtiäkin voi jollain tavalla niin kuin havaita ja tutkia, että on jotain mielenkiintoista. Ja varsinainen herätys tämän jälkeen tuli kyllä sitten se, että en tiedä kuinka moni muistaa, mutta meillä oli koulussa Otavan koulukartasto, ja siellähän on semmoinen pikkuriikkinen tähtikartta. Ja sitä kun mä katselin, niin ajattelin, että juhlat, että täällähän on tähdillä nimiä ja täällähän on joku järjestyskin, että eihän tämä nyt ihan kaaosta ole. Ja niinpä mä sitten, siinä meni varmaan 2 tuntia, mä roikun ikkunasta ja yritin tähytä, että mikä tuo kirkas tähti tuolla on, kierteli sitä karttaa ja osoittautui, että se oli Vega. Eli Vega on se ensimmäinen tähti, jonka olen identifioinut. Ja siitä sitten niin kun alkoi semmoinen
En oikein tiedä, että mistä tämä valokuvaaminen on lähtenyt. Se on semmoinen sisäinen palo, vaan että jotenkin haluaa vaan nähdä ja kuvata ja ehkä näyttää toisille, mitä on nähnyt. Mutta että 7.3. sain sitten suuren väännön jälkeen Asahi Pentax Spotmatic-kameran. Se oli vanhemmille aivan käsittämätöntä, että kamera voi maksaa 740 markkaa, koska siihen aikaan, entä moni kun muistaa sitä, mutta oli nykyään on nämä kännykamerat ihmisillä, niin siihen aikaan oli Agfa Iso Rapid, niin sanottu Coca-Cola-kamera. Ja sen sain aikuisen parilla kympillä 20 markalla, kunhan oli sitten noita Coca-Colan korkkia kerännyt tarpeeksi. Ja se oli semmoinen niin kuin ensimmäinen intro tähän valokuvaukseen, mutta me ei koskaan saatu Coca-Colaa eikä Coca-Cola-kameraa, mutta että sitten ylppäri lahjaksi 7.3. tämä Pentax niin avasi mulle ihan uuden maailman. Ja sen kun sai sitten Turun Ursan olla Iso-Heikkilän tähtitornissa kaukoputkeen kiinni, niin siitähän se sitten niin kuin tähtitaivaan kuvaaminen lähti liikkeelle. Mutta ennen pitkään mä kyllä sitten niin kuin sisunnuin tähän Suomen säähän. Se on niin kuin kerta kaikkiaan raivostuttavan vähän on selkeitä, varsinkin täällä rannikolla. Niin jollain tavalla henkilöistä ei kukaan säät ja ilmat säätää, niin mä lähdin kostoretkelle, että kun se aina lykkäsi pilviä, niin ajattelin, että mä kuvaan sitten sääilmiöitä kanssa. Ja sitä kautta sitten niin kun rupesin seuraamaan kaikkia päivä- ja yötaivaan ilmiöitä, mukaan lukien sitten tietysti tähtitaivas ja tähtitaivaan ilmiöt. Mutta että kuitenkin niin se oli vähän sellainen pakon sanelema, muuten koko kuvausharrastus olisi kuistunut, jos ei olisi näitä päiväilmiöitä mukaan lukenut tietysti sitten ruskot ja kaikki, mitä taivaalla näkyy. Tätä kautta tänne on päädytty. Miten nykyään, mitä kohteita, onko sinulla jotain suosikkikohteita? Se on, että niin paljon on nähnyt, että ihan aina ei viitte edes krokseja vetää jalkaa ja lähteä kuvaamaan, että jotain erikoista täytyy sitten olla tai poikkeuksellinen voimakas ilmiö, mutta kyllä mä niin kuin edelleen saan semmoista kiksiä tuosta ihan tähtitaivaan kuvaamisesta, tähtitaivaan ilmiöiden kuvaamisesta ja tässä täytyy muistaa se, että esimerkiksi kun tähtitaivasta kuvaa, niin siihen liittyy hyvin kiinteästi äänimaailma. Eli se on semmoinen kokonaisvaltainen kokemus. Ei se ole vain valotusaikoja ja asoja ja isoja, vaan se on semmoinen äänimaailma ja visuaalinen maailma, joka merkitsee. Mutta että sitten päiväilmiöstä, niin olen vaan jäänyt edelleen koukkuun vaikeaan ilmiön, kun auringon laskun nousu vääristymiä ja kangastusilmiöitä. Että ne on semmoisia, jotka jaksavat yllättää. Ja viime viikolla viimeksi, kun olin rannalla, niin oli pakko pyrähtiä ja sanoi vaan, että vau. Wow. Olen maailman ainoa ihminen, joka tämänkin nyt näkee taas. Eli kaikkien näiden vuosikymmenien jälkeen edelleen tulee vau-ilmiöitä ja kokemuksia. Joo, se on minulla oli ennen vanhan filmiaikaa, niin se oli semmoinen juttu, että kun oli jossain matkassa ja oli ihan filmit loppumassa, niin aina piti jättää 2-3 ruutua viimeisestä ruulasta käyttämättä. Ihan siltä varalta, että kotimatkalla tai jossain tulee jotain yllättävää, että sen saa sitten kuvattua. Eli kyllä siellä niin kuin aina riittää yllättävää ja tietysti sitten ilmiöt on hyvin monen muotoisia, riippuen tietysti ilmiöstä, niin kyllä siellä aina nähtävää riittää ja kuvattavaa. Joo, mä just kun niin kuin äsken sanoitkin vähän, kun keskusteltiin, että mitä tässä jaksossa enimmäkseen keskustellaan, käytiin sähköpostikeskustelua ja sä olit välillä jotain päiviä pois kuvaamassa ja sitten sä sanoit myöhemmin, että saaliiksi jäi enimmäkseen kangastuksia, niin mä ajattelin kysyä, että kun sä lähdet kuvaamaan, niin tiedät sä aina tai usein, että mitä sieltä tulee saaliiksi? Varmaan sä lähdet vartavasten kuvaamaan jotain tiettyä ilmiötä useinkin, mutta että joo, no aina, voisi sanoa, että aina löytyy kuvattavaa ja kyllä mä oon niin kuin kameraa kantanut koko ikäni melkein ruokakaupassa asti, ei nyt ehkä ihan, että ihan näiden yllättävän ilmiöiden rekisteröimiseksi. Mutta toki siis silloin kun lähtee kuvaamaan, niin onhan sillä joku tarkoitus ja toive jostain saaliista, mutta ei se suinkaan aina toteudu, että siinä on
sää voi pilata, varsinkin tähtikuvaukset, mutta sitten siellä voi tulla niitä ylläreitä aina. Että yöpäivällä voi yllättää vaikka tähdenlento, kirkkaita tähdenlentoja näkee, tai reposet, jotka yleensä voidaan ennustaa, mutta että ne voi joskus yllättää, että ne syttyvät, vaikka niitä ei ole ennustettukaan. Ja toki sitten, jos päivälaiva ilmiötä kuvaa, niin ei voi olla kuvaamatta pilviä ja pilvimuodostelmia, että niitähän ei pysty ennakoimaan, että aina pitäisi olla vain kamera mukana, jos jotain sattuu näkemään. Mutta toki, niin kuin sanottu, on aina tietysti suunnitelma tai ajatus, mitä saa, mutta aina tulee ylläreitä. Aivan, mutta sinä varmaan sitten sä katot aika tarkkaankin varmaan sääennusteita ja vähän, että mistä päin tuulee ja kaikkea tätä, että sä pystyt vähän ennakoimaan, että nyt voisi näkyä just, sanotaan vaikka kangastuksia. No kangastukset on kaikkein hankalin ennustettavaa. Siinä on, jos nyt mennään ihan detaljeen, että siinä on niin hyvin kriittistä, niin siis niitä on kahden sorttisia yläpuolisia kangastuksia ja alapuolisia kangastuksia. Yläpuoliset on näitä kevään kangastuksia, meri on kylmä ja tarvitaan lämmin ilma siihen merenpinnan päälle. Niin ne on paljon harvinaisempia kuin ne alapuoliset kangastukset. Niin on pakko ensinnäkin seurata, että tulee riittävä, meri saa täytyy olla kylmää. Eli näin heinäkuussa enää lähtisi kuvaamaan, koska meri on niin lämmin ja ei saada riittävää lämpötilaeroa. Sitten lämpöä saadaan siihen meren pinnalle niin itätuulilla täällä Varsinais-Suomessa. Eli saadaan semmoinen lämminkerros siihen päälle. Ja sitten näkyvyys täytyy olla vähintään 30 kilometriä, että niin kuin jotain pystyisi, siis kunnon kangastuksena ja näkyy hyvin kaukana yleensä niin, että niitä pystyisi sitten kuvaamaan. Ja toki sitten tietysti pilvisyys ja kaikki tämmöiset tulee mukaan. Mutta että kyllä se semmoinen on, että ennen vanhaan kun ennen kuin lähti kuvaamaan, niin mä olin saattanut tärkeän tapauksen lähestyessä esimerkiksi Perseerien tähdenlentopareveen edeltä, niin kerätä viikon verran noita sanomalehdestä sääkarttoja. Siihen aikaan ei ollut internettiä ja siitä sitten yritin päätellä säätä. Mutta nykyäänhän se menee sitten, että nytkin mä seuraan 5 eri instituutin sääennustuksia aina, kun pitäisi jotain säästä päättää ja lähtemisestä. Eli niitä kyllä todella seuraan ja sitten viimeiset saadaan tietysti satelliittikuvia, jotka sitten kertoo semmoisen reaaliaikaisen tiedon, sitten, mitä on odotettavissa, mutta sää on tärkeä. Sää on ehdottomasti tärkeä. Mennään vähän lähestytään näitä nyt tämän jakson aiheita, joita mä tosiaan ajattelin jotenkin lähestyä siinä sillä tavalla, että nämä on tällaisia, mitä niin kuin taivaalla tapahtuu ja luonnossa tapahtuu, mutta ihmiset ei helpolla ehkä kiinnitä niihin huomiota, koska niitä ei, tällaisia ruskon ja hämärän värejä, niin niitä ei ajatella, että nämä on nyt semmoinen juttu, mihin voisi oikeasti kiinnittää huomiota, että vähän nyt käsitellään näitä, että jospa se innostaisi porukkaa vähän näitä katselemaan. Sä oot kuvannut paljon rusko- ja hämäräilmiöitä, niin mikä just sua niissä kiehtoo? No tavallaan se on niin kuin tullut semmoinen oheisilmiönä vaan, että se oli juuri sitä, kun tähtiä lähti kuvaamaan, niin aina piti säätä arvioida ja viimeinen mahdollisuus sitten semmoisen visuaalisen arvion oli katsoa se iltarusko, että kannattaako lähteä. Nykyään tietysti on siis nämä satelliittikuvat. Mutta että ylipäätään sitten, kun jotain ilmiötä seuraa, niin kun tässä näitä hämäriä ja ruskoja ruvennut seuraamaan, niin kyllä siellä sitten oppii näkemään erilaisia pikkupoikkeavuuksia ja anomalioita, ja sitten kun näkee jotain tällaista uutta, niin sitten aina seuraavalla kerralla alkaa etsiä niitä ja löytää ehkä jotain uutta, ja oppii näkemään, siinä oppii näkemään erilaisia asioita, ja ehkä semmoinen läpikäyvä asia mulla itsellä on ollut se, että kun jollain ilmiöllä on nimi, niin ihminen saa luokitella ilmiöitä, ymmärtää sitä, panna maailmaa raiteille, niin silloin on sitten hyvä olla. Ja nämä hämäräilmiöt on enemmän tämmöisiä niin kuin sääennustukseen, sään ennakoimiseen liittyneitä, mutta että on siellä nyt sitten niitä kuvattaviakin. Ja hyvin useinhan siinä on sitten ilta, että siinä on muutenkin se fiilispuoli mukana. Aivan, vähän niin kuin sanoit tuossa jo aikaisemmin, että yökuvaamiseen liittyy oleellisella tavalla sulle se äänimaisema.
Joo, kyllä. Joo, se on Kustavissa käyn kuvaamassa sen takia, että siellä on valosastetta mahdollisimman vähän, niin tällä yökuvaamisessa, niin kyllä siellä se kettujen rääkyminen, suvit tappelevat, joutsenet huutaa ja nyt keväisin nyt varsinkin sitten on tietysti paljon pöllö ja talvella jäät vongahtelevat ja semmoinen jotenkin, en tiedä sopiiko se suomalaiseen luonteeseen, mutta kun mereltä tulee tuulen puusta, niin sen kuulee jo 50 sekuntia ennen yhden latvuessa, kuinka se tulee lähestyä suhahta yli ja siinä tulee tavattoman semmoinen levollinen olo, äänimaailma ja se mitä silmi näkee, niin ne nivoutuu yhteen kyllä. Nykyään puhutaan paljon mindfulnessista, mulla tulee väkisin mieleen, että nämä on tällaisia varmaan kun keskittyy siihen valokuvaamiseen, niin sitten tulee todella olleeksi läsnä siinä hetkessä. Tämä nyt tuli vaan mieleen. Joo, se on jännä juttu huomannut, että kun tähtiväivästä nyt kuvaa esimerkiksi, niin nyt puhutaan yöilmiöstä kyllä, mutta että niin siellähän ei välttämättä tapahdu paljon mitään. Se on hyvin semmoinen staattinen, niin mulla ainakin välillä ikään kuin näkö naksahtaa pois päältä. Mä en näe mitään, mutta kuva ympäristöstä syntyy äänimaailmasta. Ja heti jos taivaalla sitten menee vaikka tähden lento tai lentokone tai jotain tällaista, niin se näkö naksahtaa välittömästi päälle ja ollaan taas niin kuin läsnä tässä reaalimaailmassa. Mutta että kyllä siinä sehän on aikamoista rääkkäämistä se yökuvaaminen. Olen monta kertaa siis ihan oikeasti niin nukahtanut seisalla ja herään, kun sitten tipahtaa polvilleen. Niin siinä ei ole tärkeää pelkästään ne kuvat, vaan kyse on se kaikki, mitä siitä saa, se muukin. Aivan, eli valokuvaaminen on prosessi, joka on ehkä sitten tärkeä, eikä välttämättä ainoastaan ne tuotokset siitä. No, kyllä. Kun puhutaan nyt kesäisestä ruskoilmiöistä ja hämärä, poikkeaako kesäinen rusko ja hämärä muista vuodenajoista? Onko ne, totta kai lämpötila ja näin, mutta niinku, onko niissä kokemuksena, onko ne erilaisia? Ainakin äänet on erilaisia. Niin, äänimaailma on joo. Että on niin kuin sanoit tuossa alussakin, niin kesällähän taivas ruskottaa läpi yön ja siellä voi seurata sitä auringon kulkua tuolla horisontin alla, kun se kaju siellä etenee horisontissa. Ja kesällä on tietysti tämä lämpö ja äänimaisema ja onhan se ihan eri katsoa iltaruskoa kesäisen nuotion ääressä, kun sitten jonain kolean sinisenä pakkasiltana, että fiilikset on hyvin erilaiset. Mutta että toki niin kun, jos ajatellaan kesää, niin kyllähän kesään liittyy sitten erilaiset pilvet ja siis varsinkin loppukesästä, niin tuolla auringonlaskun aikaan, illan aikaan, niin siellä on semmoisia jäännöspilviä päivältä ja kosteuttakin voi olla vähän runsaammin, niin sitten semmoiset pilviruskot ehkä on yleisempiä ja nehän on niitä värikkäitä, jotka ihmiset sitten varsinkin huomaavat. Semmoinen tuli mieleen, että kun sä vähän oikeastaan viittasit siihen jo tuossa aikaisemmin siitä, että miten tämä ruskojen kuvaaminen lähti, tai iltarusko ehkä nimenomaan se, että kun koitti miettiä, että lähtisikö kuvaamaan vai ei, niin ilmeisesti, siis voiko ruskosta ennustaa säätä? Tämähän on tämmöinen vanhan kansan viisaus. Se on vähän semmoinen, että mä en kyllä niin kuin lähtisi kauheasti sään varaan laskemaan tuossa sään ennustamisessa, sehän on silleen, että tai ainakin minulla itsellään, että jos tämä kiinnostaa tai kun se kiinnostaa, niin kyllä mä katson näitä virallisia sääennusteita. Ja sitten niiden perusteella on tietysti sääentämä on tulossa, niin se tulee tietyllä tavalla tietyt pilvet ja sitten kun se virallinen ennuste on tiedossa, niin kun seuraa iltaruskoja pilviä ylipäätään, niin näkee sen aikataulun, onko se kohdallaan niin kuin ennustettu tai onko ennuste vallan väärässä, että siihen ennusteeseen liittyvät pilvet jäävätkin vallan tulematta. Että en mä ennustaisi säätä kyllä, mutta voisin käyttää sitä semmoisena apukeinona, mutta että toki pakkohan se on nyt myöntää, että meille Suomessa niin valtaosa noista matalapaineista saapuu lounaasta. Ja niitä kun yleensä edeltävät sitten yläpilvet,
jossa voi syntyä sitten kauniita ruskoja, niin kyllähän ne sillä lailla synnyttävät tämmöiset säärintämät omanlaisiaan iltaruskoja, mutta tämmöinen sanotahan on, että auringon sappi säteheksi kuun kehä poutaa, ja tämä sappia viittaa just yläpilviin ja auringon sivuaurinkoon, mutta että siinä on sitten tämä kuun kehä poudaksi, niin se viittaa taas keskipilviin, jotka voivat siis myös synnyttää upean iltaruskon, eli siinä tapauksessa rusko voi merkitä sään selkenemistä, että ei tämä nyt ihan suoraviivainen tämä ruskosta ennustaminen ole. Jos me sanotaan, että ruskon ja hämärän värit aiheutuu tai riippuu ihan vain auringon korkeudesta, niin onko tämä yksinkertaistaako se liiaksi sun mielestä vai onko se ihan vain puhtaasti siitä kiinni? Siinä on kaksijakoinen juttu, voisi sanoa. Siis aina kun ruskossa on joku väri, niin me voidaan ajatella, että silloin auringonvalohan on valkoinen, niin sehän tarkoittaa silloin, jos rusko on jonkun värinen, niin silloin sieltä on joku väri tai joitain värejä kadonnut matkalla, ja ne yleensä katoaa siis ilmakehään. Sitten mun mielestä paljon, voisin sanoa, epäilisin suurempi vaikutus on sillä, että silmät ja aivot korjaavat värejä päivänvalon suuntaan. Ja siinä niin kuin väritasapaino järkkyy kyllä ja vinksahtaa vinoon. Eli kyllähän se on ihan tavallista, kun sä katsot auringonlaskua ja toteutat, että on kauniita värejä ja siellä on sinettäviä ja viertäviä värejä. Sitten kun otat kuvan, niin kamera, kun on kylmä kone, niin se vaan näkee, mitä siellä todella on. Ja ne kuvat on hyvin usein aivan niin kuin punaista ja oranssia tulvilla ja vailla mitään niitä värejä, joita sä olit näkevinäsi silmilläsi. Eli kyllä se auringon korkeus vaikuttaa siinä mielessä, että kuinka syvältä se valo koukkaa tai läpäisee ilmakehää ja kunertuu siitä, mutta että kyllä mä sanoisin, että kyllä aivoilla on kanssa osansa tässä. Toi on tosi kiehtovaa, mulle ei ollut tullut, toi on tietysti ilmeistä, kun sä sanot sen, mutta eipä ollut tullut mieleen, että totta kai aivot tulkitsee sitä informaatiota, mikä silmien kautta tulee. Joo, kyllä. Sehän on monesti pettynyt se valokuva, kun ottaa, kun se ei vaikuta ollenkaan sille, mitä se sitten paljon tai silmin katsoen näytti. Mutta se on sitten vaan totuus se, mitä kamera näkee. Aivan. Vau. Wow. Semmoinen kysymys mulla olisi myöskin näistä ruskoilmiöistä, eli auringon nousu ja laskun, tai niistä, niin onko ne identtisiä auringon laskun tai nousun aikaan? Eli onko eroa aamulla ja illalla? Tietysti valon kasvu menee eri suuntaan, mutta onko ne toistensa peilikuvia? Se on vähän vaikea, nyt täytyy yrittää muistella, mitenköhän ne nyt menevät, mutta kyllä niin kuin auringon laskun aikaan, että niin kuin tuossa aiemmin sanoin, niin kesällä on niitä pilvenjämiä ja kosteutta ehkä enemmän, ja synnyttävät semmoisia monipuolisemmin nähtävää, ehkä enemmän punavoittosta, kun sitten taas talvella niin se ilma rauhoittuu, ja siellä on sitten tavallaan omat ilmiönsä, eli ilma helpommin tai voimakkaammin kerrostuneisuutta syntyy siihen, ja esimerkiksi sitten näkyy pakkasaamun kangastuksia talviaamuina, mutta jotenkin mä jäisin siihen sille kannalle, että siinä on aika paljon sitten sillä fiiliksellä kanssa, että illalla on paremmat fiilikset kuin aamulla väsyneenä ja ärtyneenä ja kesken unien edellä. Totta. Tällaisesta kans puhutaan paljon siitä, että miten niin kuin sanotaan ilmakehässä, matalalla ilmakehässä oleva vaikka savu, sanotaan, että jos on metsäpaloja vaikka Venäjällä tai ilman kosteutta tai pölyä, niin miten ne vaikuttaa tähän niin kuin ruskon väreihin?
Niin, siis savusta ja saasteista, pölystä, niin ne on ihan tuossa kiinteitä hiukkasia, niin kyllä ne, niin kuin voisi sanoa, että lähinnä ne, jos nyt auringonlaskua ajatellaan, auringon nousua ajatellaan, niin kyllä ne enemmän niin kuin blokkaavat sitä värejä ja ne näkyvät siellä auringon laskun tai nousun suunnassa sinuna rusehtavina, oranssiruskeina, vyöhykkeinä. Että totta kai silloin, kun on savua ilmassa ja aurinko on korkealla, niin kyllähän se on tuttu, että se sitten muuttuu punaiseksi, mutta että sille ei ole sitten näitä ilta- ja aamuruskoja, joita nyt tässä puhutaan. Mutta että kyllä ne niin kuin enemmän näkyvät semmoisena pimentävinä siellä. Ja että esimerkiksi minulle on hyvin tuttua täällä Turussa, että kun Naantalin jalostamolla tuossa parin työnen kilsan päässä tehdään jotain krakkausta tai mitä, niin, mitä se onkin, kun ne huoltavat, niin se on semmoinen murheellinen oranssi, ruskea nauha, joka menee ihan läpi horisontin, jossa on siis ilma suht rauhallinen savu siinä. Ja ehkä yllättävää on se, että toisinaan jopa Rauman sellutehtaan nämä saastavanat näkyy täällä meidän horisontissa. Ja nyt kun meren äärellä on, niin siellä on esimerkiksi ne laivojen savut, niin ne on jotenkin murheellista katsottavaa. Koko horisontissa kiertää semmoinen ruskea vana. Eli kyllä niin kuin mun mielestä nämä savut ja nämä, niin silloin kun aurinko on alhaalla, niin enemmän ne vaan blokkaavat sitä valoa ja sävyä tulee siihen ruskean sävyyn, mutta ei niinkään punaiseen, sitten niin kuin jos aurinko on korkealla. Aivan, että tällaisia kirkkaita värisävyjä tulee sitten nimenomaan puhtaasta ilmasta. Joo, ja sitten tietysti on vielä niin kuin meidän ruskojen kannalta merkittävä on se, jos on jossain maailman syrjässä tapahtui tämä tulivuoren purkaus, niin siellä se tuhkapilvi, kun se aikansa leviää tuolla yläilmakehässä, sehän menee 10-20 kilometrin korkeuteen, niin se kyllä sitten aiheuttaa upeita ruskoja ja se on sitten semmoinen niin kuin pilven tapainen, joka heijastaa sitten enemmän valoa ja ei niinkään sitten blokkaa sitä. Mutta sitten täytyy olla tosi raju tulivuoren purkaus, että se oikeasti kohoaa tosi korkealle ilmakehään, eikö näin ole? Joo, tässä nyt oli, koska se oli vajaa vuosi sitten, se oli joku siperialainen tulivuori, kun purkautui. Ei siitä niin kuin mitään puhuttu, mutta kyllä vaan sitten yhten iltana huomasin, että nythän täällä on tulivuoriruskoja ja niitä rupesi sitten näkemään ympäri Suomea useana iltana, että ei se tarvitse olla semmoinen maailmanluokan purkaus ja välttämättä ylitä uutiskynnystäkään täällä, että kun se vaan aikansa siellä leviää sen tuhka, niin jokainen saa siitä sitten osansa enemmän tai vähemmän himmenä tai kirkkaana uskona. Oletko sä muuten huomannut sitä, nyt on jonkun verran lehdissäkin kirjoitettu siitä, että kun tämä korona-aikana on ollut liikennettä vähemmän ja muuta tällaista, niin olisi ollut niin kuin selkeämpi näkyvyys horisonttiin, että siellä olisi ollut sitä töhnää vähemmän kuin tavallisesti. Joo, en ole huomannut, mutta että kun mä tähdän tuota horisonttia lähinnä tuolla avomerihorisonttia, niin siellä nyt ei sitten tätä vaikutusta ole huomannut, että en voi sanoa, että olisin mitään nähnyt kyllä. No hyvä, annetaan auringon ruveta tässä laskemaan, ja sä vähän tuossa puhuit jo kangastuksista ja myöskin siitä tästä sun erikoisharrastuksesta tai tykästymisen aiheesta, eli auringon muodon vääristymisestä, niin eikö tässä ole vähän niin kuin samasta mekanismista kyse? Joo, ne on kangastuksia, niin että auringon vääristymistä näkee sen takia aika paljon helpommin, kun se on niin tavattoman kirkas, että vaikka näkyvyys ei olisi maailman paras, niin ja kuitenkin siellä horisontti näkyy ja näkyy lävitse ja ne kangastukset näkyy. Ja se vaan voi olla aivan uskomattoman muotoinen se aurinko, että vaikea keksiä muotoa, mitä se ei olisi, mitä se ei voisi olla joskus auringonlaskun aikaa. Olen tässä 35 vuotta auringonlaskuja kuvanneena, että aika paljon olen nähnyt, että ei niitä voi sillä lailla lähteä, että käykö katsomassa muutaman auringonlaskun, että ne niin äärimmäiset muodot on toki harvinaisia, mutta että kangastuksista siinä on kyse. Eli meri ja ilma on eri lämpötilassa? Niin, tai siis ilmakehän on kerrostunut eri lämpötilasta ilmaa, ja se sitten valo, kun tulee siitä lävitse, niin se
taittaa vähän samalla lailla kuin prisma ja näitä erilaisia ilmakerrosten vääristymiä, auringon kiekon vääristymiä, niin kun ne menee päällekkäin pystysuunnassa sekoittuu, niin sieltä voi tulla ihan aurinko, voi mennä ihan suorakaiteen muotoisena, se voi mennä atomipommin räjähdyksen näköisenä, se voi olla lippalakkinen mies tai savupiippu, tai se voi olla melkein mitä tahansa. Eli mutta aika paljon ja pitkään pitää seurata, että ne kaikki sitten osuvat kohdalle. Mutta tämä auringon lasku on juuri yksi niitä ilmiöitä, että meillä on pakko pysähtyä ja huutaa, että vau. Se on jotenkin niin uskomatonta, että luonto näyttää meille tällaista. Eli, ja sanoit, eikö sä sanonut, että näitä on tavallaan hyvin vaikea ennakoida? Eli... On. Joo, se on ihan totta, että vaikka on kovat kangastukset päivällä, niin ei kannata viedä vetoa sen varaan, että illalla aurinko sitten olisi jotenkin vääristynyt. Että kyllä se on ihan eri, ne on eri kerrokset, kun se sekoittaa sitä ilmaa sitten, kun aurinko vääristyy. Ja ne on ehkä paremmin, ne aina keväällä kyllä näkyy hienoja ja sitten ajattelen talviaamuina, kun on pakkasta, niin kun ilma on kerrottu, niin silloin voi nähdä aivan huikeita vääristymiä kanssa. Onks nämä sellaisia ilmiöitä, että näitä näkee helpommin, jos on vesillä? Eli pitäisikö olla ihan suora näkyvyys horisonttiin, että siellä ei saa olla mitään puita tai muuta? Joo, se on just niin, että kun veneilijöille huomatta seurat auringonlaskuja, se on kyllä melko lailla niin kuin kategorisesti niin, että avomerihorisontti tai sitten todella iso järven selkä. Että toisinaan kyllä aurinko vääristyy siinä niin kuin neljäsosa astetta puolen mittaansa oma halkaisijan sen horisontin yläpuolelle. Kyllä siellä voi nähdä, mutta kyllä ne dramaattisimmat on, että pitäisi nähdä sinne horisonttiin asti. Usein puhutaan myös tällaisesta vihreästä säteestä tai välähdyksestä. Kerro vähän siitä. Joo, on mielenkiintoinen ilmiö silleen, että siitä ei niin kuin oikeastaan ymmärtääkseni kirjallisia lähteitä missään ennen kuin Jules Verne teki tämän novellinsa, en tiedä miten tämä hienosti lausutaan, Le Rallien Vert, The Green Way, jossa hän tämmöinen romanttinen tarina, jossa Miss Campbell, Helen Campbell, lukee lehdestä tämmöisestä vihreästä säteestä. Ja minkä takia sitä kannatti hänen lähteä metsästämään tässä novellista, oli se, että kuka sen on nähnyt, niin sitä ihmistä ei voi sydämen asioissa pettää, eikä sydämen asioissa tule mitään tämmöisiä katastrofeja. Ja hän lähti tämän Skotlannissa metsästämään rakkaansa kanssa tai rakas löytyy sillä matkalla. Mutta siinähän on kyse se, että kun aurinko laskee horisonttiin, niin voi ajatella, että siinä menee ensiksi punainen aurinko, sen päällä menee vihreä aurinko, mutta yläreunasta se vihreä aurinko on hiukan punaisen yläpuolella ja sen yläpuolella, kun karkeasti voi ajatella, menee vielä sininen aurinko. Ja kun tämä punainen aurinko laskee esimerkiksi merihorisonttiin, niin siitä jää jäljelle se vihreä ja sininen segmentti tai pieni viiru siitä auringon yläreunasta. Ja tämä on se vihreä välähdys tai vihreä säde. Ja niin kuin siinä Vernen kirjassakin sanotaan, niin se on semmoinen niin äärimmäisen puhdas metallivihreä, että sitä ei kukaan taiteilija edes paletistaan pysty tavoittamaan. Se on tosi kaunis, mutta arvoin kovin komea, että jos siinä olisi kangastava kerros, niin silloin se voisi suurentaa sitä, mutta ei kannata laskea sen varaan, että menen katsoa auringonlaskuun, että katsoa vihreän säteen, että niin kuin kesällä, jos seuraa suunnilleen kaikki selkeät auringonlaskut, niin hyvän auringon vihreän säteen voi nähdä kerran ja huonomman sitten muutaman kerran. Tämä punainen aurinko, vihreä aurinko ja sininen aurinko, tämä on vähän niin kuin tämmöinen, ei Mars-trilogia, mutta aurinkotrilogia, niin tämähän liittyy varmaan nyt siihen, että se, miten valon eri värisävyt taipuu ilmakehässä, eikö niin? Joo, kyllä, joo. Ne taistuvat eri tavoin ja
sininen tulee ylimmäisenä, sitten on vihreä ja sitten punainen, mutta suurimmalta osalta ne tosiaan peittävät toisensa ja se on se aurinko, joka me oikeastaan nähdään aurinkona. Mutta toki jos katsoo suodattimien lävitse, niin kyllä siinä ennen auringonlaskuakin hyvin usein näkee niitä vihreitä reunuksia ja sinisiäkin reunuksia. Mutta kyllä se on sitä, että valo taittuu, eri värit taittuvat eri lailla ilmakehässä. Joo. Onko tämäkin semmoinen ilmiö, että tämä olisi enemmän veneilijöille? Joo, se on semmoinen, että avomerihorisontti, varsinkin täällä Turun saaristomeren alueen, todella vaikea löytää. Ja niin se ainoa asia, mitä mä olen Helsingissä koskaan kadehtinut, on se, että teillä on se avomerihorisontti. Se olisi voinut olla jopa syy, että olisi kannattanut Helsinkiin muuttaa, jos olisi muuten ollut sitten saumaa sinne päin. Mutta että kyllä se avomerihorisontti on olennainen tässä. No sitten tässä auringon laskiessa, jos nyt puhutaan auringon laskusta, mä ajattelen, että tietysti voitaisiin puhua, voiko muuten, miten auringon nousussa, voiko sielläkin nähdä vihreän säteen ennen kuin aurinko nousee? Ja toki vaan, ja se on niin kuin, varsinkin talvisin, se on jopa tavallisempaa, koska siinä on se ilma päässyt kerrostumaan yön aikana helpommin. Ja sitten siellä myös mahdolliset pilvet niin ovat haihtuneet, että kyllä jos niin kuin pitäisi vihreätä välähdystä ja sädettä lähteä metsästämään johonkin vuoden aikaan, niin kyllä mä korkealle paikalle sitten lähtisin aamuaurinkoa, tämmöistä helmi-maaliskuun aurinkoa metsästämään. Silloin ei tarvitsisi myöskään herätä aivan niin tuhottoman aikaisin, kun aurinko laskee, ei kun nousee sen verran myöhemmin. Tämä voi ottaa tärpiksi, kaikki pistää kalenteriin, että helmikuussa herätyskello soimaan. Sitten kun aurinko on laskenut tai aivan laskemassa, niin tähän liittyy tämmöinen asia sitten kuin maan varjo. Joo. Kun aurinko laskee, niin maapinta heittää varjon tuonne meidän ilmakehään. Ja ihan siinä sanotaan, että samalla hetkellä kun aurinko on laskenut, niin vastakkaisessa horisontissa näkyy semmoinen imertävä lyijyn sininen vyöhyke, joka nousee sitä mukaan, kun aurinko menee alas. Eli se on se maapallon varjo, tai maan varjo siinä ilmakehässä. Se on sitten myös se niin kuin pohjana sille siniselle hetkelle, joka sitten tulee, kun se varjo nousee sieltä vähän ylemmäksi, ja sininen valo tulee sillä lailla dominoivaksi. Mutta että maan varjo nousee sieltä, ja se on silleen hyvä, että ihmiset hippaisi, että ei vain katso auringon suuntaan, vaan sitten katsoisivat myös vastakkaisin horisonttiin tai itse asiassa koko taivaalle, että myös muualla voi näkyä jotain mielenkiintoista. Aivan. Siinä on tämän maan varjon yläpuolelle, siinä on vielä semmoinen niin kuin purppuravärinen kerros? Joo, kyllä. Siellä on, sinne jos pääsisi lentämään tai katsomaan, niin siellä aurinko on sitten juuri horisontista punaisena ja se on se osa ilmakehää, jonka aurinko, punainen aurinko vielä valaisee ja se sitten nousee siitä ylemmäksi. Toki se purppuravyöhyke siitä sitten häviää aika pian, mutta totta siellä on se purppura. Liittyykö maanvarjoon mitään sellaista, niin kuin näkyykö se joka ilta? Se on vissiin aika yleinen ilmiö. Se on yleinen, mutta kyllä siinäkin sitten se sää saisi olla aika selkeä ja joskus se näkyy paljon selvemmin kuin joskus toisinaan ja en oikein nyt ole hifannut, mistä se johtuu, että en oikein oppinut ennustamaankaan, että kyllä se yleensä, että mitä selkeämpi ilma on, niin sitä upeampana tai selvempänä se näkyy. Ja tämä on siinä mielessä kiitollisempi ilmiö, että tämä nyt ei sitä avomerihorisonttia vaadi, vaan että ihan pellon laidalla voi katsoa, kuinka se auringon vastapuolelta se maanvarjo alkaa nousta. Eikö maanvarjosta voisi päätellä jotain siitä, että onko maapallo pyöreä vai ei? Kun se sun oma horisontti on siinä aika lailla tasainen, niin kyllä se varjokin on aika lailla tasainen. En kyllä, täytyy tarkkailla ensi kerralla tarkemmin. Kyllä se itse asiassa nyt, mä en ole vähän aikaa nähnyt maapallon varjoa, mutta kyllä se aika tasainen on, mutta rupesin vaan miettimään, että mites kauas siinä itse asiassa näkeekään. Joo.
Joo. En tiedä, mutta että sehän on, se on niin kuin voimakkaimmillaan siellä auringon vastapisteessä, että se siellä sivuilla niin on paljon heikommin näkyvistä, että siinä on vähän vaikeasta rajaakin sitten vetää sillä reunoilla. Aivan, joo. Siihen auringon laskuun liittyy myös tällaisia erilaisia hämäräsäteitä. Joo, se on nyt varsinkin niin kuin kesäaikaan semmoinen, jota ehkä kannattaa tarkkailla ja seurata, että jos auringonlaskun jälkeen, niin siellä horisontin takana on, voi olla jo tiukon pistä horisontista ylöskin, niin on tällaisia ukkospilven huippuja tai korkeapilven huippuja, kun se auringon valo siilautuu auringon horisontin alla siilautuneista pilven huipuista ja niiden välistä, niin taivaalle syntyy tämmöisiä hämäräsäteitä, että varsinaisesti me nähdään itse asiassa ne säteet on iltaruskoa ja ne säteet vaikutelma syntyy niistä pilven huippujen varjoista. Ja sitten jos on oikein otollinen tilanne, niin nämä hämäräsäteet voi olla kauhean voimakkaita, niin ne voi nähdä jopa sitten, kuinka ne fokusoituu, konverkoivat vastakkaisen horisonttiin, hiukan horisontin yläpuolelle, eli niin sanotut nämä vastahämäräsäteet. Ne on sitten vielä jos sitten jonkun verran harvinaisempia kuin nämä hämäräsäteet. Aivan, taas hyvä syy katsella vähän sieltä laskevan auringon suunnalta vastakkaiselle suunnalle. Se maapallon tai maan varjo, kun nousee sieltä, niin sitä niin kuin seuraa se sininen hetki. Eli siinä vaiheessa, kun se nousee korkeammalle ja se toki sitten se raja heikkenee, niin siinä on sitten se paitsi taivaan sini, niin sitten myös se maapallon maan varjon sini. Ja se valaistus on semmoinen kolea sininen ja on se sininen hetki, joka sitten jossain valokuvaustilanteessa on semmoinen, jota siinä haetaan. Se on semmoinen hyvin kolea hetki ja esimerkiksi kun tähtiä menee kuvaamaan ja on katsonut tämä kaudinlasku, niin on siinä sinisessä hetkessä, niin se on semmoinen hyinen olo, että ajattelee, että voi räkäyttää tässä sitten taas palellaan. Mulla on jotenkin semmoinen ihan tämmöinen, tämä on aivan tämmöinen mutu tuntuma, mutta muutenkin tuntuu, että talvella se sininen hetki, että sen jotenkin, mä oon itse jotenkin enemmän tietoinen siitä. Jotenkin se huomaa paremmin. Se saattaa liittyä siihen, että jos on lunta maassa, nyt tietysti viime vuonna ei, tai tänä mennä talvena ei ollut, mutta että se lumi tietysti on sitten myös sinistä tai näyttää sen. Joo, kyllä se lumihan heijastaa sitä väriä, mitä taivaalta tulee, ja kyllä se jos ottaa lumesta kuvan sinisen hetken, niin kyllähän se on ihan sinistä, ja se osansa siitä heijastaa sitten vielä takaisinkin, niin se on sitten vielä sinisempää kuin kesäsinisenä. Sinisestä hetkestä mainitsit aikaisemminkin. Sitten mä oon kuullut valokuvaajien puhuvan kultaisesta hetkestä. Tunnistatko tämän termin? Joo, tai siis oikeastaan mä en niin kuin välttämättä ole tuommoista kuullut, mutta että kyllä mä niin kuin voisin ymmärtää, mitäköhän sillä tarkoitetaan. Osaatko sä sanoa, mitä se tarkoittaa? Siis milloin on kultainen hetki? Mun olisi pitänyt katsoa se. Mä vaan muistin ulkoa, että se joissain, kun jotain tietynlaista tunnelmaa halutaan, niin se saattaa olla hyvin semmoinen haluttu niin kuin luonnon valaistustilanne. Pitäisi melkein katsoa se. Mutta miten se, jos sun pitäisi hakea kultainen hetki, niin milloin se olisi sun mielestä? Jotenkin vaan yhdistyy tuohon iltaruskoon, että kun aurinko on juuri laskenut ja siellä on keskipilviä tai yläpilviä, jotka siis on puhdas ilmakehä muuten, jotka eivät puneru, vaan ovat semmoisia kultaisia ja kirkkaita, että se on se kultainen, voisi olla se kultainen hetki, mutta eihän se sitten niin kauheasti valaise maisema, että onko se kultainen hetki joku tämmöinen isompikin valaistusjuttu, niin en tiedä, mutta pilvet ovat kullanvärisiä siinä auringonlaskun jälkeen tai vähän ennen auringon nousua keskipilvet ja yläpilvet voivat olla. Mutta en tiedä, se on mulle hiukan outo käsite, kun sininen hetki kuitenkin on semmoinen, jonka sitten melkein jokainen selkeä ilta kokee tai aamu. Yksi ilmiö, joka, en tiedä onko sillä nimeä suomenkielistä, mutta että mä itse sanon sitä toiseksi iltaruskoksi, mutta se liittyy sitten enemmän talviseen ilmiö tämmöiseen kuin helmiäispilviin. Eli joskus helmiäispilvirusko on semmoinen hyvin
yhinäkäinen punainen voi olla. Ja näyttää, että niin kuin ilta tummenee siitä ja voi olla puoli tuntiakin mennyt ja valoja alkaa syttyä ja yhtäkkiä alkaa syntyä sellainen tunne, että tämähän taas päivä alkaakin kirkastua auringonlaskun jälkeen. Ja se on sellainen helmiespilviin liittyvä, ei kaikkiin liittyvä ilmiö, joka on ihan omanlaisensa ja siitä syntyy sellainen hyvin aavemainen punainen valaistus joka puolelle taivasta. Ja ihan muistan kerran aikaa sitten, kun oli oikein väkevä tällainen, mä menin pihalle kuvaamaan ja siellä oli semmoisia 10-vuotiaita ja nuorempiakin semmoisia räkäpuhkisia pikkupoikia. Ja hekin vaan niin kuin oikein pysähtyi, että onpa kummallinen valaistus. Että se voi olla todella niin kuin semmoinen, joka pysähtyy, että tässä on nyt jotain hämärää. Mutta että tämä liittyy helmiespilviin, jotka on sitten taas enemmän talven ilmiö ja talven hämärin liittyvä ilmiö. Tuo oli itse asiassa todella tervetullut, yllättävä nyt tämmöinen bonustieto tätä podcast-jaksoa äänittäisi, koska multa on nimittäin kysytty joitakin kertoja tällaisesta talvi-iltaisin tulleesta ihmeellisestä vaaleanpunaisesta hetkestä, jolloin koko maisema on vaaleanpunainen, vaikka olisi sellaista niin kuin vähän ehkä siinä just havaitsijan yläpuolella ihan niin kuin muuten pilviä, matalalla olevia pilviä, mutta että se saattaisi sitten liittyä nimenomaan sitten helmiäispilviin. Joo, se voi olla selkeä taivas ja sekin menee punaiseksi, mutta että olen nähnyt ihan tuommoista talvellakin, kun on todennäköisesti aika ohut, mutta alapilviä vaan, niin se ihan ne alapilvet ja koko maisema, se on aivan käsittämättömän punainen ja siinä kun ottaa valokuvan, niin kamera ei valehtele, se näyttää, että täällä on nytkin todella punaista. Että se ei ole mikään illuusio tai tämmöinen harha. Ihan mahtavaa. Opin jotain todella hyödyllistä tässä. Erinomaista. Tuleeko sulle mieleen vielä jotain, ennen kuin annetaan auringon laskea lisää, niin ihan tähän niin kuin auringon laskun tai nousun hetkiin liittyviä ilmiöitä, mitä sä haluaisit nostaa esiin? Ne on kaikki omanlaisia, mutta en mä oikeastaan tiedä, että siellä olisi jotain, jolla olisi joku nimi tai jota voisi jotenkin tarkemmin pohtia. Mutta että kyllä siellä värit on aina vähän erilaisia, riippuen kosteudesta ja helmiäisruskoon ja helmiäispilviin liittyy, niihin iltaruskoihin liittyy joku turkoosiväri, joka on ihmeellinen. Mä en tiedä, onko se kuinka paljon se on aivojen ja silmien jekuttamista vai onko se todellista, että kyllä se kuvissakin vähän näkyy semmoinen turkoosi. Mutta se on niinku talvi-ilmiö, että ei tässä niinku kesällä ikään sen semmoisia ainakaan mainitsemisen arvoisia tule mieleen kyllä. No kun aurinko on sitten lopulta laskenut vähän syvemmälle horisontin taakse, niin noin 15 minuuttia tai puoli tuntia auringonlaskun jälkeen taivaalle, kesätaivaalle nyt siis alkaa immestyä himmeinä hohtavia hahtuvia, jotka pikkuhiljaa kirkastuu ja ilmeisesti lomaveneilijät kysyy näistä valaisevista yöpilvistä sulta usein. Joo, on vähän rohkea sanoa vartin päästä, että ennemmin sanoisin, että 30-45 minuuttia auringonlaskun jälkeen niitä ehkä voi ruveta näkemään, mutta että joo, valaisevat yöpilvet on, siis sehän on, niitähän on nyt jo näkynyt aika paljonkin, mutta meillä on valoisat yöt ja ne ei ole niin näyttäviä, mutta sitten kun heinäkuussa, kun kaikki veneilevät ja lomailevat ja heinäkuun puolivälistä eteenpäin, kun päästään jo sitten tuohon niin kuin valttiseen hämärään vähän paremmin ja tähtiäkin alkaa tulla, niin silloin nämä pilvet, niin siinä on semmoinen, kun ne syttyy taivaalle, ne on tyypillisesti ihan, ei kauhean kirkkaita, mutta ne voivat olla aivan valtavan häikäisevänkin kirkkaita. Ja siinä on sitten hyvin sellainen ristiriitainen tunnelma, että on tähti taivas, ei nyt ihan sysimusta, mutta kuitenkin paljon näkyy jo tähtiä. Ja taivaalla on ihan semmoisia niin kuin lähes häikäiseviä kirkkaita, valkoisia, sinettäviä pilviä. Ja tosiaan niin kuin veneilijät, sehän on parasta veneilyaika loma-aikaa, niin kun merellä ovat, ulkona ovat ja kaiken näköistä havaitsevat ilmanuotiolla istuvat, niin ne on aika onnellisia siitä, kun tälle ilmiölle annetaan nimi, sitten vielä lyhyt selitys, mistä se johtuu, niin ne on niin kuin tyytyväisiä siihen, että ja voivat sitten briljeerata toisille taas siitä, että mitä he ovat nähneet, että mikä se on ja niin poispäin. Että se on, valaisevat yöpilvet on, niin kuin, jos otetaan yksi komeimpia ilmiöitä revontulten lisäksi, siis se voi olla yksi komeimpia ilmiöitä. Useimmiten se
ei sykähdytä. Mutta sitten kun se sykähdyttää, niin siinä on pakko pysähtyä ja ääneen ihmetellä sitä. Miten tämmöinen valaisevien yöpilvien näytelmä, miten se kehittyy? Tai niin kuin tarkoitan, millaisia vaiheita siinä on? No se on, kun yö pimenee, niin niitä nyt nähdään siellä tseniitissä. Se on hyvin himmeinen, ja sitten ei kovin kirkkaina tseniitistä loista, mutta että sitten kun aurinko menee syvemmälle ja tavallaan katsotaan niin kuin niitä valaisevia yöpilviä auringon suuntaan, niin siellä ne sirottaa sitten vahvemmin kohti katsojaa, eli ne tulevat kirkkaamman näköisiksi. Ja ei niitä oikeastaan voi muuten kuin kuvailla sitten sitä kehitystä, että kun aurinko menee alemmaksi, niin se yöpilvien raja vetäytyy aina pohjoiseen päin. Siis nehän näkyy lähinnä vain pohjoistaimaalla. Sitten taas kun aurinko alkaa nousta, niin se yöpilviraja tai ne pilvet alkaa kylpeä taas valossa ja ne tulee näkyviin tuonne taivaan seniittiin ja joskus himmeä tuonne etelätaivaallekin. Mutta niin kuin voisi sanoa, että silloin jos näkee kirkkaan yöpilvinäytelmän, niin siinä ei voi erehtyä. Se ei voi olla mitään muuta kuin kirkas yöpilvinäytelmä. Ja siinä sitten katsella niitä ohuita säikeitä tai vöitä tai aaltomuotoja, jotka ovat tyypillisiä alaselle yöpilville. Ja tavallisesta pilvistä ne erottaa vähän silleen, että nämä ei kauhean paljon liiku mihinkään. Kyllä ne niin kuin muotoa muuttaa hitaasti, mutta ettei ne mene niin kuin yläpilvet. Siis yläpilvethän on siihen aikaan mustia tai tummia pohjoista horisonttia vastaan. Ja suihkarivanat on tummia, jos niitä on. Eli siinä mielessä ne on niin kuin pysty identifioimaankin. Mutta sanoisin vaan, että kun sellaisen näkee, niin se on sitten, ei sillä voi erehtyä, se on niin kaunis. Mä ajattelin kerrata vielä, me puhuttiin valaisevista yöpilvistä tuossa toukokuussa julkaistussa kesäspesiaalissa Markku Poutasen kanssa, mutta näin lyhyenä kertauksena valaisevat yöpilvet on tällaista hyvin korkealla ilmakehässä olevista pienistä jääkiteistä muodostuneita pilviä, ja ne jääkiteet on sitten ne peittää tällaista itse asiassa ilmeisesti niin kuin avaruudesta tullutta tällaista niin kuin asteroidipölyä tai komeettapölyä tällaisia niin kuin tiivistymisytimien ympärille tullutta. Että sitä varten ne näkyy, aurinko pystyy valaisemaan niitä ihan eri tavalla kuin tällaisia matalammalla olevia tavanomaisia pilviä. Joo, nehän on korkeat 82 kilometriä about, ja niin kesäyöllä ihan heinäkuun loppuun asti, elokuun alkuunkin asti, niin siellä paistaa aurinko sillä korkeudella, mutta sitten tämä alailmakehä on jo varjossa, eli me nähdään jo tähdet, ilmakehä ei niin kuin, sen valo ei niitä peitä, mutta että sitten siellä välissä on kuitenkin vielä sitten nämä valaisevat yöpilvet, jotka kylpeä ihan täydessä auringon valossa siellä 80 kilometrin korkeudessa. Sitten ei tietysti tällaisista öisistä ilmiöistä voi puhua, että totta kai kuu näkyy myös päivätaivaalla, olettehan huomanneet, mutta täysikuut ovat yötaivaalla. Miten täysikuu näyttää muutamallakin tavalla vähän erilaiselta kesäisin kuin talvisin, niin se on hyvin matalalla taivaalla kesäisin ja vähän kellertävä usein. Mutta se voi näyttää myöskin isommalta, niin mistä nämä asiat johtuu? Se kellertävyys on ihan sama asia tietysti kuin auringolla, että kun kuu on alhaalla, niin se valo, joka sieltä tulee, niin se joutuu kulkemaan paksun ilmakehän lävitse, ja siitä sitten siilautuu sitä pimistä valoa pois, ja se rupeaa kellertämään. Eli ihan sama syy, minkä takia aurinkokin kellertää horisontin lähellä, mutta tämä iltanuotioiden puheenaihe, kuu on niin valtavan iso horisontista, eikä se ole edes mikään superkuu, se voi olla ihan mikä tahansa täyskuu, niin sitä on ollut, koetan, että se on vaikea selittää, mutta kyllä mä vaan olen taipuvainen tähän yhteen selitykseen, joka tuntuu hyvin luontevalle. Eli jos ihminen on avoimella paikalla ja taivas näkyy, niin mehän mielletään, että jos katsotaan tuonne seniittiin taivaan lakeen, niin me sanotaan, että se on yhden yksikön päässä. Ja kun me katsotaan horisonttiin,
niin se mielikuva on, että se on esimerkiksi noin 3 yksikön päästä se horisontti. Eli se on 3 kertaa kauempana kuin tuo taivaanlaki. Eli niinpä kuu, joka taivaalla näyttää korkealla taivaalla tietyn korkeuskokoiselle, niin kun se siirretään sinne horisonttiin, niin aivot jekuttaa sitten, että se on 3 kertaa kauempana ja se on noin suuri, että sen täytyy olla niin kuin todella suuri, kun se on tuolla kaukana horisontista noin suuri. Eli tämä on tämmöinen illuusio. Ja mun mielestä tämä kyllä voisi hyvinkin päteä, tai ainakin minä haluan tähän uskoa. Tämä sama ilmiö mun mielestä näkyy, no esimerkiksi viime talvena, kevättalvella taas katselin esimerkiksi kaksosten tähtikuvioita, jopa korkealla taivaalla oli, että no, semmoinen rimpula siellä. Mutta että sitten kun menin taas seuraamaan auringon täytymisen laskeutumista merihorisonttiin aamujen tunteina, niin totesin, että vau, että onpas se iso. Eli kyllä tässä on joku tämmöinen sama mekanismi tässäkin on sitten kuin tässä kuun illuusiossa. Tuo onkin jännää jo, jossa nimenomaan vielä on tarkkailu sitä merihorisontissa. Useinhan tämä niin sanottu kuu-illuusio, eli se, että kuu näyttää isommalta horisontissa, niin yksi selitys, mitä on ajateltu, mistä saattaa johtua, on se, että horisontissa on usein kaiken näköistä tavaraa. Siellä saattaa olla puita tai taloja tai muuta, ja niihin voi niinku verrata sitä kuun kokoa, mutta sitten jos kuu on taivaan lailla, niin ei ole mitään mihin verrata, niin se saattaisi vaikuttaa tähän. Mutta merihorisontissa, ellei nyt ole saaria siellä, niin on hyvin vähän mitään mihin verrata. Joo, toi on se toinen selitys, joka varmasti osaltaan myös vaikuttaa tähän näin, että on näitä mittakaavaksi sitten jotain siellä horisontissa. Aivan, joo. Mutta tämmöinen asia, että joka, mä en nyt muista, että mä sitten, että täyskuu on hiljaan kokeilu, mutta että esimerkiksi ruskoilmiöitä, niin kun niitä katsoo, niin jotenkin aivot on sillä lailla turtuneet, että no siellähän se rusko on ja se himmenee ylöspäin mennessä, mutta käännäpä pää 90 astetta, katso sitä 90 asteen kulmasta, että horisontti onkin niin kuin sun pään suuntaisena, niin sieltä löytyy aivan eri ilmiöitä, tai sieltä löytyy paljon niin kuin detaljia verrattuna toiseen tähän perinteiseen, jos katsotaan vaakasuorassa sitä. Että tämä on semmoinen, jota kannattaa harrastaa, jos yrittää jotain nyt himmeitä tai vaikeammin havaittavaa ilmiötä metsästä esimerkiksi horisontissa tai juuri ilta- ja aamuruskossa. Tämä on, itse käytän tätä näin ja sillä lailla niin kuin löydän ehkä sieltä vähän enemmän. Aivan, päät rohkeasti kenoon vaan, että ei se kukaan siellä ole sinua katsomassa, kun keikut oudosti tarkkailemassa maisemaa. Nykyään kamerat on ainakin kännyköissä ihmisillä kauhean yleisiä, mutta sä oot tietysti, sulla on pitkä kokemus tähän ja sä aika tällä niin kuin tietyllä tavalla hartaudella lähestyt näitä taivaan ilmiöitä, niin ei varmaan ole mitään lyhyttä tapaa, podcastiin sopivaa tapaa antaa ohjeita ihmisille, joka haluaa alkaa kuvaamaan näitä ilmiöitä, tai mitä vinkkejä sä antaisit? Oli kamera, mikä tahansa, vaikka kännykkäkamera, jos vaan niin kuin jotain on kivan näköistä, niin siitä vaan ja uutta oppimaan sitten siitä vaan sitten. Kun menee tilalle ensimmäiset kuvat, tai jos on jotain parantamista, niin ensi kerralla on vähän viisampi. Ihan niin kuin kannattaa ajatella silleen, että mä alan kuvata sitten, kun mulla on se ja semmoinen järjestelmä ja semmoiset linssit. Että siitä vaan kuvaamaan, mutta että totta kai niin kuin voi sanoa, että just näissä hämäräilmiöissä, nehän on hyvin laajoja ilmiöitä, hyvin isoja ilmiöitä. Niin kyllä esimerkiksi superlaajakulma linssijärjestelmäkamerassa auttaa. Se sillä lailla tiivistää sitä niin, että nämä ilmiöt tulee paljon selvemmin näkyviin sinne pienellä kameraruudulla. Ja toisaalta sitten taas, jos kuvaa niitä auringon vääristymiä, sitten taas tarvitaan supertelejä. Mutta on siinä välissäkin sitten jotain kuvattavaa, että kaikille kameroille ja kaikille objektiiveille niin kyllä jotain kuvattavaa löytyy. Ja ylipäätään niin kuin ainakin itse olen huomannut sen, että ei kannata liikaa ruveta funderaamaan, että kun mulla ei ole sellaista linssiä, niin mä en voi sitä kuvata. Ei kun aina vaan kuvata ja sieltä voi löytyä jotain aivan uutta ja yllättävää ja onnistumisia, jota ei niin kuin osannut lainkaan ennakoida.
Mutta toki, niin kuin jos hämäräilmiöstä puhutaan, niin sitten jos on järjestelmäkamerat niin, tai tämmöiset paremmat pokkarit, niin kyllä se RAW-tiedosto on sitten se, josta saa enemmän irti kuin siitä kameran tuottamasta JPEGistä. Niin, aivan joo. Eli kannattaa raakamuotoinen kuva tallentaa sitten myöskin. Niin, joo, jos sitä jaksaa käsitellä sitten nämä tietysti. Niin, aivan. Käsitteletkö muuten itse kuinka paljon sun kuvia? No en mä mitenkään, siis en tee mitään laitonta. Siellä on laillista on kontrastia ja valaistusta ja mikä siinä oli. Mutta en siis lisää enkä poista, ja yritän olla yliprofessoimattakin, sitten enkä ylitarkennut ja niin poispäin. Että, mutta kyllä siinä niin kuin aikansa menee, mutta sen saa sitten tehdä kotona vaikka radio päällä. Ei tarvitse olla hyttysten ruokana tai muuten vaan sitten palelemassa. Aivan. Mutta tässä taas nähdään niin kuin se, että paras kamera on se, joka on mukana. Nimenomaan juuri, että se ei eikä kannata voivotella, että ei tällä saa mitään, että siitä vaan kokeilemaan. Aivan. Nyt minua vähän tämmöinen johdatteleva kysymys, mutta että onko valokuvaaminen paras tapa havaita näitä ilmiöitä? Mä niin kuin poistaisin sitä vaan, että pitää muistaa pysähtyä ja ihmetellä ja antaa sen muun maiseman, äänimaiseman ja fiiliksen tulla sisään, että kyllä sitten täytyy saada semmoinen muukin jälki kuin se muistikortin yksi kuva. Mutta jos ihan sitten konkreettisesti mietitään, niin mä suosittelisin halohavaisi olla ennen vanhaan, en tiedä onko nykyään, niin kun saa tuolta autotarvikeliikkeestä esimerkiksi pikkuisia 5 sentin kuperia peilejä, joita pannaan sitten auton tuohon sivupeiliin, että ne saa ne kuolleet kulmat näkyviin, niin semmoinen, jos on mukana, niin sillä kun katsoo sen kautta, kun katsoo taivasta, niin sitä kyllä niin kuin näkee, se tiivistää samalla lailla kuin superlaajakulma, tiivistää sen ilmiön ja siellä näkyy haloilmiöt paremmin, siellä näkyy nämä hämäräsäteet paremmin ja varmasti sitten voisi ehkä valaisevat yöpilvetkin, että ne on sitten vähän himmeitä, että semmoinen lisälaite kyllä tietysti kameran lisäksi tai ylipäätään niin on ihan mukava. Nyt on viimeinen tilaisuus. Mitä ohjeita vielä antaisit rusko- ja hämäräilmiöiden katselijalle? Se on se, mitä tässä puhuttiinkin aiemmin, että muista katsoa joka puolelle taivasta. Ehkä sitten myös, että pysähdy seuraamaan sen hämärän edistymistä suuntaan tai toiseen. Että ei siinä oikeastaan mitään. Mä sanoisin, että viihdy siinä hämärässä. Thank you.